Hyvä 4H-yrittäjä, sinä olet mahtava, koska uskallat tehdä jotain, mihin kaikista ei ole. Mun mielestä on tärkeintä, että tekee juttuja, eikä haaveile niistä. Jos ei pääse kesätöihin tai iltatöihin tai jotain, niin hommia voi keksiä itsekin. Mun mielestä siinä ei ole tärkeintä edes se raha, vaikka toki raha on kiva lisää, mutta tärkeintä on se, että tekee juttuja. Koska sitten kun joskus myöhemmin hakee töitä, niin siitä on hyötyä, että näyttää, että on kokemusta ja on johtanut projektia ja on ollut tavallaan niin kuin tuloshakuinen ja miettinyt, mitä haluaa tehdä. Ja jos joskus päätyy yrittäjäksi, niin siitä on myös aivan valtavasti hyötyä, että on joutunut katsomaan, että mitä tämän tekeminen maksaa ja millä hinnalla tämän myy ja niin edelleen. Se, mikä musta on kaikista vaikeinta ja se, mitä mä itse teen, on se, että mä myyn mun omaa osaamista ja se oman työn hinnoittelu on kyllä kamala vaikeinta. Siihen mulla ei kyllä yhtään mitään vinkkiä, mutta mä sanoisin, että kannattaa aina pyytää vähän enemmän, kun luulee, että ne on valmiita maksaa. Jos sulla on mulle parempi vinkki, niin kerro se mulle vaikka Twitterissä @mikkosi.